Hei, olen Erkki Laitila. Esittelen tässä semmoista aihetta kuin ketterä ohjelmistokehitys, agile development, ja yhdistän siihen systeemi metodologia näkökulmana, jotta se saisi vähän lisää uskottavuutta ja pontta, ja kuinka sitten tällä samalla konseptilla voitaisiin koko Suomea ja sen IT-näkökulmaa viedä eteenpäin. Ja ikonina tässä on tämmöinen kuva, jossa on muutama henkilö. Se on tiimi, joka kehittää ohjelmistoprojektia. Ja niillä kaikilla on omanlaisensa kaavakuvia esillä. Sinänsä hyvä, että käytetään visuaalisuutta hyväksi. Vielä enempi kuin normaalisti ketterässä ohjelmistokehityksessä tehdään, mitä kyllä suosittelen. No niin, sitten mistä on kysymys? Ketteryyden haasteita. Esimerkiksi näin. Meillä on henkilö, joka keskustelee itsensä kanssa tai tämmöisen kyberneettisen olentonsa kanssa, toisen kaverin kanssa. Teemasta, jossa meillä oli jo A, joka johtuu oliosta B, tai B ja C ja D johtuu B:stä ja C:stä ja E johtuu taas A:sta ja näin edelleen. Mikä on suhteellinen asema oliolla C, joka sijaitsee oliossa F, kun A ja C periytyvät virtuaalisesti B:stä ja näin D ja E taas eivät periydy virtuaalisesti? Siinä on aika hyvä määrittelmä. Näitä voi piirtellä erilaisina luokkakaavioina. Tässä nyt ei ole luokkakaavio, mutta tämmöinen yritelmä. Ja tässä on hierarkia, jossa C on toisella puolella ja sitten C oli jo, sitä liittyy tähän toiseen puoleen, jossa se periytyy F, D, E ketjun kautta B:stä. Esimerkiksi näin. Mutta tämä on hankala näitä mallintaa ja miettiäkin. Se vaatii kokeilua ja monesti ihan debukkausta, miten nämä eri suhteet toimii. Ja sitten on vielä tämmöisiä ristiriitaisia piirteitä. Oli jo tekniikassa tämmöinen moniperintä, että sama yksi oli jo on niin kuin monessa hierarkiaharrassa yhtä aikaa, niin se ei välttämättä oikein kunnolla toimikaan. Tämmöistä on alalla varoituksen sana. Tämmöistä tekniikka on haasteellista millä tahansa menetelmällä. Ja kaiken pelasta vahva pelontia ei ole, joka niin kuin ratkaisisi automaattisesti ongelmat. Ei myöskään ketterä kehitys. Kaksi parasta kuvaa, jotka nämä ketteryyden ydinteesit on tämän tyyppiset, että korostetaan yksilöitä, interaktiota, vuorovaikutusta, toimivaa ohjelmistoa, näin edelleen, asiakasyhteistyötä ja muutoksiin vastaamista. Toisella puolella tämmöisiä staattisempia asioita kuin esimerkiksi vakiosuunnitelma, sopimusneuvottelu. Ja perinteinen ohjelmistokehitystapa on tämmöinen waterfall, vesiputoustyyppinen. Siellä niin kiinnitetään vaatimukset, jonka lähteen mukaan lähdetään katsomaan, että miten resursseilla tietyssä aikataulussa pystytään toimimaan. Ja ketterässä kehityksessä resurssit on olemassa ja aika, ja yritetään sopimaan sillä lailla, että nämä featureit, jotka toiminnot saadaan kuntoon. Tämä on tuttua kaikille ohjelmistokehitysihmisille tänä päivänä. Nyt voikin miettiä, että mikä voisi olla vielä arvokkaampaa kuin nämä ihmiset. Interaktiot, ihmisen toiminta, asiakkaat ja muutoksia vastaan. Voiko olla jotain vielä erityistä, että nämä ketteryyden kannattajat ovat vielä muistaneet ottaa huomioon? Niinpä. Ja tässä on tämmöinen ennakkovaroitus siitä teemasta. Jos ketteryys on tärkein arvo, niin mitä täältä toisella puolella tulee, mitäs ne muut arvot sitten olisi, ne ei ole tärkeitä. Tämä kannattaa ihmetellä. Tieto tulee yleensä uskomuksen kautta perustellen älyä käyttäen. Se on tiedon määritelmä. Ja jos meillä on faktoja, jotka on osittain oikeita, niin jos ne on epälineaarisia, eli niillä on erilaisia käyttäytymismalleja, niin voi tulla virhearvioita. Kaikki ei ole niin kuin hän näyttää. Ja tämä on tyypillinen tilanne
kaikissa hankkeissa, kaikissa projekteissa, jos joku tulee teknologia, niin aluksi kohtaa oltava innostuksen yliodotuksia. Sitten mennään tämmöinen disilluusio puolelle, eli epäilytilanne, ja sitten valaistusvaihe, ja sitten tuottavuusvaihe. Ja tämä tuottavuuskäyrä on täällä lopuksi aika tasainen. Voidaan ennustaa, mitä tulevaisuudessa on. Tämä on sitä todellisuutta. Ja jos tehdään havaintoja, ennustuksia tämän korkean huipun pohjalta, niin metsään menee. Se on maailmalla tämmöisiä ilmiöitä, joista ei tiedetä, missä tilanteessa ne on, niin ei saada kunnon tuloksia. Sitten toisenlaista ihmettelyä yleistä ja erikoista. Että ketteryys on nostettu tässä itseisarvoksi, vaikka se on vain yksi tekijä kokonaisuudessa. Mutta ihmetellään, miksi se muodostui tämmöksi niin kuin uskonnon tapaukseksi. Kun tämä asenne on rajoittanut projektityötä sitä normaalia kehityskautta, ja se taitaa yksi asia esille. Pitäisi olla avoimia löytää semmoinen projektistrategia, mikä mihinkin kohtaan on paras. Yliyksinkertaistamista tarkoittaa sitä, se tarkoittaa sama kuin simplisismi. Se on tietynlainen harha. Onko se ollut tauti vai väärinkäsitystä sarja, persoonallisuus, mikä se onkaan. Joka tapauksessa niin ohjelmistoalalla olennaista on, että otetaan huomioon nämä vaikeat asiat. Kompleksisuus, yhdenmuotoisuuden vaatimus, muutettavuus, ylläpidettävyys ja näkymättömyys. Tiedokoodi on siellä jossain piilossa koneen sisällä. Ja siinä on tietysti tämmöinen tilanne, että populismin varaan voi markkinoida. Populismilla voi markkinoida tämmöisenä tietynlaisena nopeasti ratkaisevana ideana jotakin. Esimerkiksi tätä puhutaan hopealuodista. Jos niillä on vastassa tai toisena osapuolena on tämmöinen validiteoria, joka on vaivalloisempi, itaampi, niin sitä ei niin helpommin pysty markkinoimaan. Hopealuoti on tämmöinen, että se tulee räjäyttää kaikki ja ratkaisee ongelmat pois. Siinähän se on, mutta tämmöistä ilmiötä meillä ei ole saatavissa valitettavasti tällekään alalle. Systeemien ajattelu auttaa miettimään tämän tyyppisiä mahdollisuuksia, näkökulmia. Ja sitä on kehitetty jo pitkään ja mä itse tuon tämmöisiä visuaalisia muotoja esille ja skeemoja, erilaisia tapoja rykyselaista ja kehittää uusia ratkaisuja. Erityisesti tietojärjestelmät ja ohjelmistot on systeemeitä, mutta nämä ala-ihmiset eivät tiedä, mitä systeemiajattelu on, ja sehän onkin tietynlainen ongelma, vaikka ovat aika intensiivisellä tietointensiivisellä alueella, ja sekoittavat sitä järjestelmäajattelua, joka tarkoittaa ihan eri asiaa. Se on paljon kapeampi. Ja syntyykin paljon toimimattomia sovelluksia ja kaatuilevia projekteja. Ja tiedon puutetta tietojärjestelmäalalla. Ketteryys on kiistanalainen oppi, koska jonka on Suomessa osoittanut esimerkiksi VTT:n aikanaan tutkija Pekka Abrahamsson. Vuonna 2008-2007 piti luennot VTT:llä ja Tampereen teknisessä yliopistossa. Se kertoo, että Agile on kuollut. Se on tullut loppuunsa ja se menettää, se niin kuin epäonnistuu filosofisesti, empiirisesti ja käsitteellisesti kolmella eri tavalla. Ja mä olin silloin aivan samaa mieltä, kuuntelin molemmat hänen luentonsa. Ja hän kannustaa, että pitäisi siirtyä professionalismin suuntaan, eli ammattimaisuuteen. Iloinen, tehokas ja tuottelias ohjelmistokehitys. Semmoisia organisaatioita tarvitaan. Kun tämän lausuman nämä luennot Pekka esitti, niin hän joutui Suomessa varmaankin epäsuosia ja joutui lähtemään Italiaan. Me tavattiin muutaman kerran ennen hänen lähtöään. Hän sitten kertoi näistä ongelmista, että liian rohkea ei saisi olla. Tänä päivänä näitä mainintoja End of Agile ja
miksi tämä on kauheata, niin näitä luentoja, esityksiä löytyy netistä paljonkin. Eli ketteryys on kiistanalainen, mutta sitä silti voi parantaa, niin kuin mä tässä esitän. Ohjelmistoala yleensä nousee tämmöisiin hype-ajatuksiin voimakkaasti mukaan ja konsultit saa paljon töitä. Ketteryydessä on hyvää, mutta jos sitä sotketaan sinne tänne, niin tulee tappioita. Ja ketteryydestä ei välttämättä mitään hyötyä, jos projektit epäonnistuu. Ja näitä epäonnistuneita projekteja on vuoden 2009 luettelo. 2009 vuoden tilastoa. Huonosti määriteltyjä projekteja ja huono organisaatio on lähes puolella näistä projekteista ollut maailmanlaajuisesti. Standis Group International tutkimus. 2500 henkilöä haastateltu, jotka on ollut koulutuksessa mukana. Ja isoista ohjelmista, mitä on haastateltu, niin 16% onnistunut, 31% peruutettu. Tämmöisen Olkiluoto 3 moodissa on 53%. Eli ketteryydestä ei mitään hyötyä, jos ohjelmat ei toimi. Se sitten kuitenkin venyy, eikä valmistu. Nyt mä tässä käytän Demingin ympärille jaksoa Act, Plan, Do, Check, kun mä selostan tämän ketterän kehityksen eri vaiheet. Mitä yleensä oletetaan, miten suunnittelu toimii, miten ohjelmiston kehitys toimii ja mitä tuloksia saa. Lähtökohtana tähän Activation vaiheeseen on, että millainen on ketterä projekti tyypiltään ja miten ketterä kehitys tukee johtamista ja ohjaa ohjelmistokehitystä, jotta sitten päästään suunnitteluvaiheeseen. Ohjelmistoprojektikin on systeemi ja yksinkertaisesti se voidaan määritellä muutamalla symbolilla. X tarkoittaa määrittelyvaihetta, Y on se menetelmä, jota käytetään, näkökulma, ja Z on lisäarvo, mitä se tuottaa, ja käyttää vielä U, eli user. Tässä on suunnitelmakehikko. Kutsusin kaaviossa on 8 sektoria. Lähdetään ykkösestä liikkeelle, mitä ja miksi tämä projekti saa alkunsa, ja onnistutaanko siinä vai eikä onnistutaan. Ne on vastakkaisella puolella. Ja määrittely on tuossa, ja määrittelyt yleensä tehdäänkin hyvin vaihtelevalla monipuolisella tavalla ketterässä kehityksessä. Tämä ei välttämättä ollenkaan paras kohta ketterässä kehitystä. Siellä käytetään tämmöisiä epikkejä, eli selostuksia, käyttäjätarinoita. Niillä on omat kulttuuriset tehtävänsä 10-15 vuodessa muotoutunut jonkin tiettyyn tilanteeseen ja vähän muuttuu ja elää. Olennaisia vaiheita tämmöiselle projektille ovat nämä 8 asiaa. Että vain tietynlaiset hankkeet kävisivät ketteriksi hankkeeksi, mutta asiakas edellä aina mennään. Siitä se tieto lähtee. Määrittely voi elää aikansa sen mukaan, miten se projekti elää projektin aikana. Se voi muuttua kovastikin. Ja tarvitaan kasvukontakteja ihmisten kanssa. Se tarkoittaa tuota inputtia siihen. Muutokset sallitaan, itseorganisoituminen, sellainen tiimit, jotka täällä elää, ihmisiä voi tulla ja lähteä. Päivitykset on tiheitä siellä käytännön kooditasolla. Lopputulos on tärkein, outputti ja erinomaisuus on arvo. Tavoitellaan teknistä eli erinomaisuutta myöskin, eli ei pelkästään, että se toimii. Ja sama voidaan laittaa tämmöiseen kaavakuvan muotoon ja sitten viedä vaikka taulukkolaskentaohjelmiin ja lähteä päivittämään siellä tätä materiaalia. Esimerkiksi määrittelyt 2, niin ne olisi tuossa kohtaa. Ja organisaatio löytyisi tuolta kohtaa. Tietysti tämä voi laajentaa sen mukaan, miten tarvetta on. Ja kun tätä projektia hoidetaan, tätä kutosvaihetta käytäntöä, niin tehdään iteraatiota, inkrementtejä. Ja sitten onnistutaan tai epäonnistutaan. Ja suunnittelma elää kaiken aikaa, eli tämä on sitten yhtä mylläkkää.
ja tässä keskellä mietitään sitten, mitä seuraavaksi tehdään. Ketterämoni Fosti historia alkaa vuodelta 2000. Mukana oli myös tämä äsken mainittu Pekka Abrahamsson, joka kritisoi sitä kovasti. Hän oli silloin keskeisiä henkilöitä ja erittäin arvostettu kansainvälinen tutkija myöskin edistämässä näitä asioita, kunnes sitten muutti vähän roolinsa. Tässä on manifestoon 12 eri lausetta. 12 tärkeä asia. Ne on tässä suomeksi. Asiakas edellä muutoksia suositaan. Vähän sama asia kuin tuossa äsken. Ja tässä on tämä manifeston nettikuva, jonka mukaan sitä on mainostettu koko aikansa. Se on tietyllä tavalla niin kuin uskonto. Nämä henkilöt sitoutuivat näihin vaatimuksiin, ideoihin. Ja siihen verrattuna tässä on tämä yksinkertaisempi kaavakuva, joka kylläkin selkeyttää vielä tätä. Tästä puuttuu paljon, tästä määritelmästä. Ja ketterä kehitys on ollut konsulttien juhla-aikaa. Ketteristä on tavoitettu, ainakin mainostettu, ja sitä on saatu aikaan kokonainen joukko erilaisia menetelmiä, scrummia ja näin edelleen. Pari ohjelmointia, pragmaattista ohjelmointia. Osa näistä on harvinaisia. Monilla on hyvä lähtökohta. Esimerkiksi Asalmaralle se on oikein hyvä tekniikka, mutta se ei vaan riitä kovin pitkään. Tarvitaan muita. Ja täällä löytyy litania erilaisia asioita, mitä pystyt tekemään. Mutta nämä on spesifisiä ja näin välttämättä on kaikkein paras valikoima näihin vaiheisiin. Sitten kun aihetta on tutkittu, niin on saatu vääriäkin tuloksia. Tiedetään esimerkiksi tiettyjä tutkijoita, jotka on vedättänyt koko yhteisöä. Ja sen takia saatu niin kuin vääriä ratkaisuja ja kauppa on käynyt väärin perustein. Scrum on tämmöinen yksi tiukka kehitysprotokolla, jossa on tietynlaisia tarkkoja aikaväliä, käytäntöjä, tekniikoita, hyvinkin tarkkoja. Tämä joko toimii tai ei toimi. Periaatteet on hyvin tarkkaan määritelty ja samaten tuo terminologia hyvinkin outo. Voisi olla parempi. Ja näitä mä systeemin ajattelina kritisoisin näitä, just nimenomaan näitä käsitetietomalleja, jotka on hyvin hataria täällä. Ja näitä menetelmiä on sitten paljon. Ja näistä sitten suuri osa ohjelmoista tietää nämä hyvinkin paljon. Vaikka näin välttämättä on puhdasoppisia, ne näyttää hienolta toimivilta, mutta käytännössä näin välttämättä sitten toteudun näin. Ja näitä on niin paljon erilaisia, että se aiheuttaa sotkemista. Siellä ne rattaat keskenänsä toimivat. Erilaisia palikoita valmistuu joka päivä tiettynä aikoina. Tehdään tuoteiteraatioita ja se projekti pyörii aikana. Tavalla on valmistunut esimerkiksi Nokian Symbian puhelinten koodit, missä mäkin olen ollut tekemässä niitä 2000-luvun alkupuolella. Ja tämän paras käytännön esitys ketteryydestä, Scaling Agile Framework. Kehittäjänä on ollut tämmöinen Leffingwell-niminen henkilö. Ja tämä oli muotia Nokialla Suomessa tutkimusympäristöissä 2008 ja 2012, ainakin näinä aikoina. Tämä on päivätty vuonna 2008. Ja tämä skaalautuu isoinkin hankkeisiin sen takia, koska täällä on tämä alintaso, mistä on lähdetty liikkeelle, Agile Teams, jossa on 3-10 henkilöä. Sitten ne muodostaa työjonoja Scrum-periaatteen pohjalta. Ja sitten niin ne tekevät tämmöisiä releasejä, eli toimituksia. Ja sitten täällä on sellaiset henkilöt, jotka tarkistaa niitä. Product managereita, kun kaksi tasoa, toisella tasolla valmistetaan tuotteita, toisella tasolla näitä varsinaisia päivityksiä. Ja systeemitiimit on vielä tuolla erikseen huolehtimassa tämmöistä varusohjelmistokehityksestä.
ylimpänä tehdään portfoliota, eli tämmöistä tuotesalkkua, ja sitten toisena arkkitehtuuria ja sitten tämä varsinainen työ. Eli fiksuimmat ihmiset on yleensä täällä ylhäällä tekemässä näitä isompia määritelmiä. No niin, tämä on semmoinen periaate tosiaan, että siinä tietyllä tavalla voidaan erikoistua ja sitten saadaan pitkä tähtäimisuunnitelma tänne ja sitten lyhyen tähtäimisuunnitelma tänne. Tätä voi jopa suositella. Ja Nokia käytti tätä 2010-luvun paikkeilla matkapuhelin tuotannossa. Maailman paras matkapuhelin yhtiö siihen aikaan. Nyt sitten mennään suunnitteluvaiheeseen, että me ollaan äsken määritelty, mitä ketteryys on, niin mennään tähän, että miten ketteryys tukee suunnittelua. Suunnitteluhaasteita. Ja vaikeimmilla suunnittelu on tämän näköistä, että siellä halutaan tehdä keino, jossa on kolme lautaa, jossa voi kiikkua ja sitten se pantaisi puuhun, mutta se suunnitelma meneekin pieleen siellä jossain vaiheessa, jopa puu katkaistaan näin edelleen ja kohta sitä ei ollenkaan. Ja lopuksi puusta roikkuu tuommoinen rengas. Se on uuden pyörän keksimistä, eikä pyörän keksimistä uudelleen. Budjetti tuli ylitettyä. No, näin voi joskus käydä. Projektilla on ärsykkeitä, ja se ottaa vastaan. Jos saa virheellistä informaatiota, niin se voi aiheuttaa tämän tilanteen. Ja vasteet on sitten niitä toimenpiteitä, mitä se projektiporukka tekee. Optimisti voi vallata. Ja palkataan ehkä uusia henkilöitä ja tiimiin, tai sitten erotetaan eri toisia, tai sitten kierrätetään kolme vaihtoehtoa. Vastuut on tärkeät, pitää ottaa huomioon. Ja epäonnistumisen pelko voi tulla esimerkiksi tässä vaiheessa. Ja projektin jatko voi olla katkolla. Esimerkiksi tässä vaiheessa, jos kaikki muuttuu, kaikki voi muuttua, niin olipa mikä tahansa päätöksentekotapa, niin tuote voi kehittyä tavallaan aikasaattoman varaisesti mihin suuntaan tahansa, jos sitä tietoa ei arvosteta. Kai ne pitäisi lähteä tiedosta liikkeelle, mikä on tämä spesifikaatio, niin kuin insinööri yleensä tekee, ja spesifikaatiolla siitä tulee se tuota just sen näköisenä, kun arkkitehti on sen piirtänyt. Eräs tämmöinen kuriositeetti on pariohjelmointi, Extreme Programming, joka on hyvin ajastettua. Se on kuukausittaisia, viikoittaisia, päivittäisiä, tunnitasoisia, minun sekuntitasoisia tehtäviä siihen koodiin. Tämä kuulostaa aika vaativalta ja ärsyttävältä, jos se on noinkin tiukkoja aikajänteitä. Tehtiinkö siellä muut varsinaisesti miettimään sitä itse asiaa, kun aikataulu on niin tiukka. Nyt ollaan do-vaiheessa, eli suorittamisvaiheessa, kun miten koodataan ketterössä kehityksessä. Miten ketteryys tukee ohjelmointia. Mitä se edellyttää. Erilaisia määrittelymuotoja koodin tekemiseen on paljon. User story, epic, minispec, kaikenlaisia määrittelyjä, delta, inkrementti. Tässä on esimerkiksi tämmöinen epic-määrittely, lyhyt määrittely jossakin taulukkolaskentaohjelmassa. Sitten on tämmöisiä muita määrittelyjä, tekstipohjaisia, osittain formaaleja. Ja sitten tämmöisiä erilaisia seinätaulutekniikoita. Jos kuvataan, että ensimmäinen release oli tämän näköinen, toinen se on tuommoinen ja kolmas tuommoinen ja sitten ylätä alaspäin kutettu toisenlainen jaksotus. No, nämä ei sisällytä semantiikalta ole ollenkaan niin kuin rikkaita monipuolisia, vaan ne on hyvin käyviä. Sitten erityisesti vielä Toyota autoteollisuudesta lainattu Kanban-periaate, sitä käytetään aika paljon autoteollisuusalalla, vaikka se ei oikeastaan mitenkään sovi. Se lähinnä huolehtii näistä, että ihmiset saattaa tietoa jossakin muodossa, jossakin aikataulussa, mutta eipä siitä paljon oppimista. Eli tietomallit on ketterässä kehityksessä huomioon. Tämä nyt on kuitenkin totta, että kun muutetaan jotain, se pitäisi tarkistaa ja sitten suunnitella, ja tämmöinen ketju siellä sitten toimii.
joka tapauksessa ketterässä kehityksessä. Saattaa toimia väärin ja liian vilkkaasti silloin tällä täysin oikein toimivasti. Iterointi on tämmöistä normaalia tuttuun näköistä, että siellä on suunnittelua, vaatimusanalyysiä, tosin tasosuunnittelua, rakennetaan ohjelmaversioista, testataan ja näin edelleen. Se on yksi iteraatio. Sitten tuolla parin kuukauden päästä siirretään seuraava iteraatio ja sitten taas parin kuukauden päästä seuraava iteraatio. Töitä tehdään kovasti. Mutta ei tämmöisellä pohjalla niin käsitteellistä tästä projektia, eikä tietoa analysoida sieltä sisältä. Se puuttuu tästä aivan täysin, koska siihen pitää olla sitten omat näitä. Agile modeling, joka tämmöinen ketterän mallintaminen, yksi menetelmä. Tämä liittyy systeemiajatteluun läheisesti, että käytetään tämmöisiä välimalleja, jotka on niin ketteriä kuin mahdollista. Koska niissä on niin vähän tietoa kuin yleensä tarvitaan. Mutta nämä agile modeling mallit, niin esimerkiksi tämä on tämmöinen periaatteellinen ja se ei sisällä tietoa siitä itse kehitettävästä asiasta. Tärkeä asia puuttuu. Systeemiajattelu on tämmöistä osa-almallinen mallia, jos systeemi on malli ja malli on systeemi. Eli keskipisteessä otetaan se, mitä tehdään, eikä joku semmoinen niin kuin arkkitehtuuri, vaan se osa arkkitehtuurista, mitä kehitetään. Nyt ollaan sitten check-vaiheessa. Eli oppimisvaiheessa on käyty yksi kierros ja opittu sitten, että miten sitä voidaan tehdä, niin mitä tuloksia voidaan saada. Ja ongelmia kun on tullut, niin juuri tämä käsitemalli, miten kuvata se tieto, metatieto, se on puuttunut. Tieto pitäisi saada kohtaamaan se. Ihmiset saada kohtaamaan tietoja päinvastoin. Jotka ne määrittelyt, vaatimukset tulevat tietynlaisena ryöppinä tänne. Ideasta on lähdetty liikkeelle, montakin tavoitetta, ne sekoittuu siellä. Asiakkaat ja bisnes sekoittuu. Näiden kertomuksesta sitten valitaan tämmöisiä niin sanottuja storeja, jotka sitten toteutetaan. Siitä tulee spesifikaatio, implementointisuunnitelma. Tämä vaikuttaa aika kaoottiselta. Ja täällä toisella puolella onkin ohjelmistokehityksen tämmöiset olennaiset hankalat vaikeudet. Ainakin nämä neljä ja on muitakin. Kompleksisuus, yhdenmuotoisuuden vaatimus, muutettavuus, näkymättömyys. Ja tämä kompleksisuus, sitä voidaan täällä ykköskohdassa, siilossa, karsia, johon jotenkin vaikuttaa, mutta nämä muut se jää huolehtimatta. 2, 3, 4. Nyt voidaan kysyä, että ratkaisisiko systeemien ajattelu, systeemien kehittämisen metodologia, nämä ongelmat, yhdenmukaisuusmuutosten hallinta, ylläpito ja tiedon näkymättömyys. Kohta tulee sitten tähän vastauksia. Ja nyt mennään rohkeasti seuraavalle tasolle, että mikä on emergenssi, eli miten voidaan yhdistää kaksi eri paradigmaa. On tässä ketterä paradigma ja sitten on systeemisen ketterä paradigma, joka olisi fiksumpi kuin tämä toinen. Metayliopiston nettisivulla monen kertaan kirjoittanut, että systeemi yhdistää kaiken, tai lähes kaiken käsitteellisen, koska se on metakäsite. Sama periaate toimii aina oliotekniikassa, ja sillä tavalla on tehty maailman parhaat ohjelmistot. Mutta kuitenkaan niin ohjelmistokehittäjät eivät osaa käyttää tätä meta-ajattelua käyttää omissa metodeissaan, joka on tietynlaista niin säällittävä asia. He eivät ole oppineet sitä. Ja nyt mä tuonkin tässä tietyllä tavalla esille, että kuinka ne voisivat sillä alueella mennä eteenpäin. Ketterä moodi, nämä asiat, mitkä siihen liittyy, 12 asiaa, niin on muotoiltu tähän tämmöiseen tietynlaisen kaavakuvan muotoon mosaikkimatoksi, jossa lähdetään ideasta liikkeelle tavoittelemaan hyötyä ja siellä on nämä tietyt komponentit. Tekijöitä, asiakas, ihminen, kehittäjä, tiimi, tuolle sieltä syntyy ja siitä päivityksiä versioita. Siinä on tämmöinen yksinkertaisempi kaavakuva. Tämä tekstimassa on muutettu kuvaksi. Ja tässä on toisenlainen kuva, hahmotelmakauden lähemmäs systeemiajattelua, sama lähtökohta. Eli asiakas on vasemmalla, kehittäjä oikealla, käyttäjä alhaalla,
tiimi ylhäällä. Ja tässä on tämä kurssin semantiikkatakana. Kehitettävä idea keskellä. Ja muutoksia ja muutokstarpeita tulee keskellä ja jokainen tekee sitten omat velvollisuutensa tämän mukaan. Idea on tuossa ja sitten tehdään X2-prototyyppi ja sitten alkaa rakentamaan ohjelmisto, tuoteversioita ja sitten ne palaa takaisin, mutta niitä pitää testata ja muuttaa. Jos meillä on joku versio, niin se pitää ottaa uudeksi ideaksi ja sitten taas rumpapyöriin. No tässä on tämmöinen rich picture, eli suhteellisen vapaasti piirretty kaavakuva tästä asiasta, joka on paljon selkeämpi kuin tämä vasemmalla puolella tekstimassa. Ja nyt mä muotoilen sitä, että kuinka voidaan systeemiajattelulla nämä kolme haastetta ratkaista. Tietojen yhdenmukaisuuden tarve, muutosten vaikutuksen ja ylläpidon hallinta, tiedon näkymättömyys. Saanko tieto näkyviin? Että edelleen tässä on tämä sama litania. Keskellä on idea. Nyt on numerosymbolit täällä keskellä. Näissä sektoreissa A, B, C, D. Kaavakaava voi olla paljon isompi, ja siellä voi olla A, 1, A, 2 ja näin edelleen pitkäkin kuvaus täällä yläpuolella. Tässä on vain yksinkertaisesti, että siinä on pelkästään lähtökohta on tuo A. Ja kun meillä on tämä idea, me voidaan tehdä sitten tämmöinen toteutusarkkitehtuuri, josta se lähdetään tarkkaan viemään eteenpäin ja määrittelemään, että mikä tämä ensimmäinen sektori on, toinen kohta ja kolmas ja mikä se tavoitetila. Ja kun tämä saadaan koko idealle, projektille, sitten tuotteille voidaan tehdä vastaava. Ja kun meillä on tuote, ohjelmistotuote, määritellään, että mitä hyötyä sille tavoitetaan. Täältä poimitaan ne kohdat, mitkä sitä kehityspolulta löytyy tuottamaan hyötyä. Sitten rajapinta erityisesti, joka on tavallaan uusi asia, Service Oriented Architecture. Niin tämä määrittelee nyt, että miten se tuote sijoittuu suhteessa ulkomaailmaan, miten sitä voidaan käyttää ja hyödyntää ja mitä sivuvaikutuksia voi aiheuttaa. Tällaiset asiat on systeemiä, ne on kerttelästä kehityksestä puuttunut, koska näitä ei vielä silloin 2000 vuonna tunnettu. Ja sitten aihe lähti kehittymään tavallaan hyvinkin moneen eri suuntaan, eikä oikein konverkoitunut. Se on saanut aika erilaisia variaatioita ja epäedellisiä ratkaisuja. Ja kun tätä mallia jatkaa, niin nämä samat symbolit toistuu asiakkaalla. Se on sama lähtökohta. Ja se voi keskustella keskenään käyttäjän kanssa, niin ne kyselevät, että no mitäs määrittelyyn liittyvää asiaa käyttäjä haluaa ja miten asiakas haluaa, kun se maksaa niistä. Ja kun on täällä on kehittäjä, niin mitä se edellyttää kehittäjältä. Keskustelu lähtee tiivistymään, kun meillä on tietynlainen tarkka logiikka tai puolitarkka logiikka, josta lähdetään liikkeelle ja jota voi sitten tarkentaa ja tarkentaa. Nyt meillä on tässä määrittelysuhteen 5 eri osa-aluetta. Jo sovittu idea, asiakkaan uusi esitys, käyttäjän korjaus, kehittäjän ilmoitus siihen ja sitten tiimin konsensus, että mitä ne haluavat sitten yhteisesti tehdä, niin voivat näillä käsitealueilla pelata ja tarkentaa niitä niin kauankaan, niin tarkaksi kuin sitten haluavat missäkin tilanteessa, jolloin keskustelu pysyy paremmin kuosissaan. Ja tämmöisen malli voi todella viedä tietokoneelle hyvinkin monella eri tavalla. Ja tuo tapa jo lähtee ratkaisemaan yhdenmukaisuuden vaatimusta, koska kaikki käsitteet on samanmuotoisia, osapuolet näkevät toisensa ja sama arkkitehtuuri, rajapinta löytyy, jolloin tieto tulee näkyväksi. Se ratkaisee ylläpidon haasteen rajapinnan ansiosta ja on paljon parempi kuin jotkut tekstilaput seinillä, jotka sitten sinne unohtuu. Eli tämä on jo melkoinen vaihe eteenpäin tämä, ja jos tätä haluaa lähteä tuotteistamaan, niin siinä on hyvä mahdollisuus tehdä. Hyväkin versiohallintatuote. On todettava, että tämä Ketterän manifesti vuodelta 2000 on, siellä ei otettu huomioon tämmöisiä rajapinta-alueita ja paljon muitakin uusia käsitteitä, arkkitehtuurikäsitteitä puuttuu sitä kokonaan, jota ei ole silloin pystytty käyttämään.
se Madinvestin muutama henkilö, ei niillä ollut sen verran yhteistä synergiaa, että ne olisi pystynyt saamaan aikaan kovin aspeksi. Mutta jos nyt laittaisi keksimään ketterää kehitystä, niin se tulisi aivan erilainen. Sillä olisi varmaan osa ainakin tämmöisiä hyviä black box malleja ja muita vastaavia, joilla voi yksinkertaistaa henkilöiden ja tiimien välisiä kommunikointeja. Wikipedia on tämmöinen hyvä askel eteenpäin, että jos Wikipedia käytetään tämmöisessä projektissa apuvälineenä, niin se voi parantaa kommunikaatiota todella paljon. Ja tuo oli semmoista perinteistä tasoa, miten voi suoraan systeemiajattelulla kehittää ja parantaa ketterää kehitystä. Nyt mennään sitten vielä seuraaville tasoille. Elikkä oppimista voi kiihdyttää sillä, että ensin tiedetään perusteet, sitten päästään aloittelijatasolle, mestaritasolle, gurutasolle. Mutta se vaatii sen 10 000 tuntia, että pääsee tuonne gurutasolle yleensä. Ja kun ketteryydellä ei ole ollut tietomalleja, mä itse ollut näissä sympiä projekteissa, just käyttänyt tätä Corecompare-nimistä työkalua myöskin. Olen tehnyt työkaluja, joilla verrata versioita. Tässä on toinen ohjelmaversio ja toinen ohjelmaversio. Sitten katsotaan, mitä erilaista niissä on. Ne punaisilla tulee erot. Niin tämä on erityisen tarkkaa ja tiukkaa ja ankaraa C++-koodista löytää versioeroja. Koska koodi on aina totuus, niin se on melkein pakko. Ja tässäkin tuommoinen rajapinta-alue ajattelu, black box ajattelu olisi yksinkertaistanut niin paljon, että ne ei tarvitse yksityiskohtaisesti kovin paljon näitä eroja verrata, koska jos pystytte työkalu saamaan analysoimaan, että minkälainen semantiikka sillä modellilla on, niin ei sitä tarvitse ihmisestä enää katsoa. Ja tämä on työlästä, ja jos näitä versioita on kymmenittäin erilaisia versioita tehty eri tuotteille samasta platformista, niin se on erityisen vaativaa, erityisen haasteellista. Ketterä kehitys ei tämmöisiä asioita pysty ratkomaan ollenkaan. Se ei vaikuta näissä välisillä tasolla. Mut sen sijaan takaisinmallintaminen on paras tapa selvittää tämmöisiä ristikkäisvaikutuksia ja virheitä. Code Compare-niminen työkalu on yksi takaisinmallintamisen työkalu. Yhtä laatua, mutta ei välttämättä aina ole äsken. Aika tehokas ja nopea se on, mutta mä oon tehnyt Symbianille toisenlaisen työkalun, joka on tietyllä tavalla paljon parempi kuin tämä Code Compare. Sitä on käytetty Elektrobitillä muun muassa. Sitten mä olen tässä, kun lähdetään miettimään, mitä erityistä uutta oppimisen kiihdyttämiseen voidaan saada aikaan systeemistä ymmärrystä, niin olen esittänyt oman tutkimuksen perusteella tietotekniikan liittoon tämmöistä osaamisyhteisöä, ketterä kehitys. Ja se perustettiinkin joskus monta vuotta sitten, 2010 kun se oli. Haluaisin saada sinne paljon toimijoita ja olisi pystytty kouluttamaan keskenään ja lähtemään parantamaan tätä osaamismodellin asiaa. Ja pohjana mulla oli tämän tyyppinen kirja myöskin, näin paikan on tyypilliset ohjelmistoviot. Tämä on ainoa kirja, jossa on systemaattinen tapa, kuinka kuka tahansa voi, ammattilainen voi lähteä etsimään vireitä koodista. Esimerkiksi tästä, mikä täällä aikaisemmin täällä oli. Ja tässä on alkusanat. Tämä on uusi tieto tästä ketterän kehityksen osaamisyhteisöstä. Siellä on 181 tällä henkilöä tällä hetkellä. Se ei ollut aktiivinen moneen vuoteen. Valitettavasti en saanut heitä kiinnostumaan. Nimenä on harkitusti ketterän kehityksen osaamisyhteisö. Eli se yhdistää tämän nopeuden, joka on tämmöistä System 1-tyyppistä tietoa, tämmöiseen harkitumpaan ajatteluun, joka on tämmöistä systeemi 2, eli hidasta ajattelua. Ja tässä on alkusanat ja mitä siinä voisi olla tehtäviä. Mutta tämä ei todellakaan jostain syystä käynnistynyt. Me saatu siihen tarpeeksi henkilöitä. Yksi kokous pidettiin. Tämä nyt kertoo siitä, että IT-ala ei ole tarpeeksi aktiivista ja siellä ei totuttu löytämään, etsimään uusia metodologiaa eikä miettimään uudella tavalla tämmöistä ketterää kehitystä. Siellä on niitä
osa on developmentit yhteisöjä englannin kielelläkin. Niissä on paljon porukkaa, mutta ne ei välttämättä kehitä mitään metodologioita. Eli tämmöisen yhteisön mä yritin saada aikaan, mutta valitettavasti siinä ei saatu tuloksia kovin paljon. Tässä on systemaattinen vienpaikannusperiaate, jonka mä oon kehittänyt oman väitökseni pohjalta, jossa on viitekehyksenä se, että meillä on tietty vikatapaus, joka on mikä tahansa ohjelmisto, vika, esimerkiksi ydinvoimalan vika tai VR-vika. VR:llä on joskus tullut semmoisia ongelmia, että koko Etelä-Suomen liikenne on katkenut jostain syystä, siellä on joku sähkövika, niin tässä on periaate, kuinka voidaan paikantaa mikä tahansa asia. Ongelma kirjataan vaikka jonkin Booksilla-nimiseen tietotyökaluun ja sitten siinä on asiakaspalvelija, vienpaikantaja, korjaaja. Ei varsinaisesti testaajaa tarvita. Ja siellä on ohjelmakoodi, sitä tehdään tietynlainen sisäinen malli ja sitten käyttäjä lähtee operoimaan ja siellä on tietyt työkalut ja menetelmät. Analysointivälineet on 14 eri tyyppiä tässä periaatteessa. Ja tarkoituksena, että kun havaintoja on 12 eri tapaa, niin siinä on tietynlainen matriisi. Se kerrotaan, että kaikista oireista 1-12, niin pystytään näillä tietoilla menetelmällä löytämään vikakandidaatit oikeaan suuntaan. Ja kun virhe on havaittu, niin se, että sitten tietyillä kysymyksillä käymällä läpi tämä logiikka, niin päästään ongelmatyyppeihin. Ongelmatyyppejä on 10. Ne on luokiteltu tässä. Esimerkiksi datavika, tilavika, toimintavika, pysäytysvika, katkomaisvika ja näin. Ja kun on löytetty ongelmatyyppi, niin sitten voi aloittaa analyysi. Tämä on esivaihetta vielä. Ja sitten kun meillä on ongelma havaittu, niin sitten käydään läpi tämmöinen logiikka. Ensimmäinen kohta täällä käsiteanalyysi, syy-seurausanalyysi, strateginen selvitys, viitekehyksen selvitys, sitten täällä on viipalointi, tämmöisiä sisäisiä käsitteitä. Ja nämä termit täällä on suurin piirtein software engineering kirjallisuudesta, eli niistä löytyy tutkimuksia. Eli ne ei ole mitään huuhaata, vaan nämä on teorioita, jotka on olemassa. Ja näitä voi soveltaa sitten, jos näitä olisi pystytty soveltamaan Nokialla silloin, kun mä esitin heille sitä 2009-2010 Tampereen testausosastolla, niin jos me olisi lähdetty niitä soveltamaan, niin Nokia olisi saanut prosessissa kuntoon sillä, että siellä olisi ollut tämmöiset vienpaikannusosastot, joilla pystyy helposti analysoimaan jokaisen kännykän vian. Ja myöskin se verkkonokia, missä mä oon myöskin ollut mukana kehittämässä diagnostiikkaa verkkonokia joskus kauan aikaa sitten. Eli tässä on niinku periaatteet, joiden avulla päästään lähelle mitä tahansa vikaa hyvinkin nopeasti. Ja sitten käytännössä tarvitaan henkilöt, jotka tekee sen viimeisen työn. Eli ne katsoo sieltä koodista sillä työkalulla, mitä tämä ohjelmisto tai periaate suosittaa. Ja tämä on semmoinen ylemmän tason kognitiivinen apuväline, ei ole työkalu, niin kuin sanotaan, fyysinen työkalu, vaan mentaalinen työkalu. Ja selkänoja niille ihmisille, jotka siellä työssä asiakaspalvelussa muutenkin on, että täällä tämä korjaaja ja vienpaikantaja pystyvät sitten huolehtimaan kolmistaan melkoisista ongelmista, vaikkapa VR:n täydellisestä katkoksesta. Sitten yhteenvetoa. Ohjelmistoprosessi on tässä piirretty, onko tämä niin kuin ärsyttävällä tavalla näin lyhyt pieni määritelmä, mutta tämmöinen se kuitenkin on, että prosessilla on tavoite, määrittely, tarvitsee tietoa, pitää olla muutostenhallinta, organisointi, tiivistyminen, koodausporukka, testausporukka ja ylläpitoporukka. Siinä se homma. Eli ei sitä monimutkaisempaa ole, mutta ongelmanratkaisu ei tunnistettu omaksi kehittämisalueeksi. Niin kuin mä oon huomannut, kävin siellä Nokian parhaassa testausosastossa, mikä Suomessa tunnetaan. Niin siellä puhuttiin vain testauksesta, mutta ei ymmärretty vikojen hallinnasta, ongelmanratkaisusta yhtään mitään.
Yhden paikan, jos on haasteellista, kun koodi on monimutkaista ja sitten se on näkymättömissä jossain siellä tietokoneen sisällä. Ja alan menetelmät muuttuu, vanhenee kovin nopeasti. Sen takia tämä Agile Modeling, Agile Development on hyvin paljon muuttunut vanha-aikaiseksi. Mutta uusia versioita on tulossa koko ajan. Ja liiketoiminnassa pärjää ne, jotka osaa hyvin analysoida koodia ja kehittää sitä. Mutta valitettavasti suutarin lapsille ei kenkiä, että ne onnistellaan ihmiset, esimerkiksi testausosasto, niin ne ei ymmärrä tätä kokonaisuutta, ne ymmärretään vain omasta asiastaan. Ja huolehtii siitä, että se tuote on tietyllä tavalla kunnossa tai tiedetään, mikä siinä on vika. Se on kapealaisuutta siiloutumista omasta organisaatiota sisällä. Koska toimistoala on pääosin tätä ongelman ratkaisua ja vikoja esiintymää. Esiintään noin 50%. Ja paukut on pistetty testaukseen sen takia, koska siellä on se tuoteasiakas aika lähellä, mutta vienpaikannuksessa niin se on vähän kauempana siellä seinien ulkopuolella. Yliopistot ei ole pystynyt auttamaan metodikehityksessä. Ne on liian teoreettisia. Ja tämmöisiä yleisempiä metodologioita on erityisen vähän. Puhutaan slicingista ja sitten puhutaan staattisesta analyysistä ja dynaamisesta analyysistä. Mä olen itse kehittänyt symbolisen analyysin, joka on siinä puolessa välissä. Näin on tunnustettu. Ja ohjelmistoala, vaikka siellä liittyy valtavasti teknologioita, tietoa, virtuaalikoneita ja kääntäjä- ja käyttöjärjestelmiä, niin se on silti teoreettinen. Se on epäonnistunut teoretisoima ja se on teoretisoima mallintamaan itsensä. Loppupuheenvuoro tässä vielä. Elikkä mä olen esittänyt kritiikkiä ketteryydelle, esittänyt idean systeemiselle ketteryydelle periaatteena. Ja nyt vielä tämmöinen lyhyt huipennus, että mikä olisi Suomi, koko Suomen IT-ala, jos sitä niin parhaimmalla tavalla haluttaisiin löytää itseä. Ihanteellinen IT-yhteiskunta, minkä tämä olisi. Suomi vuonna 2021, 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä, millainen yhteiskunta se olisi. Ja jos oikein korkealla nousi tätä ajattelua, niin puhutaan kybernetiikasta, kybernetistä mallista. Koko malli on, koko IT-ala on tietynlainen kompakti systeemi, joka tulee ja menee, sillä on tietyt tarkoitus ja tavoitteet. Tästä mulla on kurssiaihe tulossa Tiviassa, joka on nykyinen tietotekniikan liitto. Ihan tällainen IT-yhteiskunta ja nostaa Suomi uuteen nousuun. Ideointitapahtuma, jossa kerättäisiin ensin ideoita valmiiksi ja sitten siellä paikan päällä pohdittaisiin, mitkä parat sieltä sitten pulahtaisiin ja jäisivät haaviin kerrottavaksi julkisuuteen. Ehdottaisin pohjalle kybernetiikan mallia, Viable Systems Model, joka on Stafford Boardin ja monen muun kehittämä ja parantava periaate. Siinä on 5 systeemitasoa. Ylin taso on identiteetille, korkeamman tason päätöksille. Seuraava on tuotekehitys ja markkinointi. Sitten on operaatiosuunnittelu, taktiikasuunnittelu ja alalla on pari operatiivista kerrosta, jotka siellä tehdään se varsinainen työ. Suomen koko IT-ala voisi olla tämmöinen kybernettinen malli. Tätä sanotaan metasysteemiksi nämä 3 ylintä tasoa, jossa puhutaan identiteetistä, tuotekehityksestä ja tutkimuksesta ja toimintojen suunnittelusta, koordinoinnista. Ja tämä on sitä fyysistä työtä. No, tilanne on Suomessa sellainen, että Suomessa on parikymmentä ministeriötä, mutta ne on hyvinkin paljon semmoisia passiivisia. Ne keskittyy vain olemassa oleviin ongelmiin. Ei minkäänlaista pohjata, että ne esimerkiksi 5 vuoden päähän kehittäisi mitään toiminnallista erityisesti uutta, kun on niillä enää mahdollisuuksiakaan. Ja pelastaa tämmöinen paikka, missä kehitystä eteenpäin voidaan tehdä, on elinkeinoministeri. Se vaikuttaa tuleviin hankkeisiin, mikä elinkeinoala on tärkeä, menestyksekäs, miten investoida. Ja joku opetus-, kulttuuri- ja tiedeministeriö on, mä sanoisin, että se on vitsi, koska siinä samalla ministerillä on niin paljon erilaisia tehtäviä,
näistä ei mitenkään voi järkevää kombinata saada. Ja VTT on tämmöinen hyvinkin tämmöinen erikoistunut tutkimuslaitos, joka kilpailee vielä yksityisten yritysten kanssa ja kaikkien kanssa. Ja toimeksiannoista se tekee tietokoneita ja tietolaista. Se voisi olla paljon monipuolisempi. Kyllähän siellä on hyväkin tutkimusta tehdä esimerkiksi IoT, digitalisaatio, Internet of Things, niin teollisuusautomaatio, siellä on ainakin se puoli on kovastikin voimissa. Teknologiapolitiikasta ei löydy sitten linjakkuutta, kun se on niin monipuolinen asia, se periaatteessa kattaa kaikki elinkeinoalat, niin kuinka sieltä löytää tekniikka, teknologia ja saada se semmoiseen muotoiseen hyödyntää mahdollisimman paljon, niin sitä en ole löytänyt. Ja kaikki laittajalla valtio- ja julkisen sektorin hankkeissa leikkaukset koettelee ja rajavat monia asioita pois, mutta painopisteitä pitäisi pystyä löytämään. Työmarkkinat on Suomessa erityisen jäykät. Tämä kohdistuu näihin asioihin ja sitten nämä hankkeet on niin kuin monesti tämmöisiä matalatasoisia tavoitteita matalalla ja kapea alaisia, että tiedetään heti etukäteen mitä tiedetään. Semmoinen perustutkimuksellisen rohkeus paljon puuttuu. Ja tässä onkin mulla esitykset, miten Suomi voisi nousta ihan tällainen Suomen tietoyhteiskunta. Meillä olisi tiedeministeriö, josta laittaisi kartoittamaan tietoa systemaattisesti eri aloille, muille ministeriöille, työelämään. Sitten meillä olisi tutkimuslaitoksia, kuten SIX, INRIA, DFK ulkomailla. Tämä on ruotsalainen, ranskalainen, saksalainen tutkimuslaitos. Teknologia- ja infrakehitys, se pantaisiin käyntiin sillä tavalla, että investoitaisiin mieluummin tänne kuin johonkin passiivisiin sosiaaliratkaisuihin, mitkä ei mitään tuota. Ja sitten työmarkkinat joustaviksi. Ja suurimmat esteet pois ja osaajat armoissa. Eli pitäisi saada nyt vauhtia ihmisille hyviä tilaisuuksia, tulevaisuuden hankkeita. Pelkästään tekemällä hyviä tulevaisuuden hankkeita, niin saadaan sitten nousua myös näille ylemmille tasoille. Siinä on 5 kohdan suunnitelma, joka perustuu tähän Behr-malliin. Siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Ja ihmetellä voi tätäkin, että kun kybernetiikkaa, organisaatiotiedettä, taidetta ja johtamista on tutkittu 70-luvulta lähtien paljonkin ja siitä huolimatta junnataan palkalla esimerkiksi tämä Suomen johtamisjärjestelmä, poliittinen järjestelmä on hyvin jäykkä. Nyt pitäisi pystyä soveltamaan parasta tietoa ja IT-alalla ja koko Suomessa. Että jos mä pystyisin kehittämään Suomen elinkeinoelämää, niin mä lähtisin soveltamaan tämmöisiä malleja, joissa on 5 tasoa. Näitä voi aina supistaa, pienentää sen mukaan, mikä on tarve. Jos siellä on fiksuja ihmisiä, niin ei sillä tarvita näin montaa organisaatiotasoa, mutta mitä erilaisimpia ihmisiä, niin sitten sitä enemmän täytyy löytää tämmöinen tietty formaali lähtökohta, josta liikkeelle, että ihmiset oppivat toimimaan keskenään. Tarpeeksi hyviä roolit olisi tiedossa. Sitten vähän filosofia. Eli meillä on ensin Agile manifeston asiat, eli yksilöt ja interaktiot on tärkeitä. Työskentelykin on tärkeää. Tai toimiva johtamista on tärkeää. Mikä on vielä tärkeämpää kuin nämä kohdat? Ihmiset ja muutokset vastaavat. Tärkeämpää vielä kuin asiakkaat. Niin onko jotain semmoista? Tämä mietelause on ihan hyvä, että sisältö on niin kuningas ja markkinointi, eli vuorovaikutus on kuningatar, mutta konteksti on sitten se niin kuin tavallaan kaikkein suuri ja korkein. Eli tiedetään, mikä on konteksti, missä mennään, mikä on kokonaisuus ja toimitaan sen kokonaisuuden mukaan. Ei menetetä kontekstia. Tilaisuus voi tulla vain nyt. Ja se on systeemiajattelun pääideoita, ymmärrä kokonaisuus, eikä sitten mitään pieniä osia. Asiakaskaan ei ole kuin tietty osa kokonaisuudesta. Meta-yliopisto on avoin foorumi,
joka antaa mahdollisuuden miettiä, että mitä tietotaito ja ymmärrys on, tietojärki ja ymmärrys on. Ja voidaan lähteä liikkeelle jopa intuitiossa tutkimaan semmoisia asioita, mitä ei olemassakaan, esimerkiksi ihanteellista IT-yhteiskuntaa, uusia elinkeinoelämän malleja ja edelleen. Voi lähteä subjektista, verbistä ja objektista. Subjekti on se, mitä halutaan kehittää, miten se subjekti toimii, mikä se verbi on siellä ja mihinkä se vaikuttaa. Kohteena voi olla vaikka luovuuden tehostaminen tai IT-järjestelmän laittaminen ihan uusiksi. Sitten vielä meillä on tämä systeemiajattelun peruskuva, todellisuus, tietämys, havainnot. Tämä pyörii kaikkiin suuntiin. Systeemi on todella keskeinen osa tietämystä, jos sitä osataan vaan käyttää. Ja täällä on SL-tiimi, eli ketterän kehityksen tiimi, joka haluaa kehittää ohjelmistoja. Ja tavoite tulee todellisuudesta tänne, ja ketterässä kehityksessä tavoite voi sitten osittain mennä tännekin, joka se voi muuttaa todellisuutta. Se on siis haasteellinen kaksisuuntainen. Ja ohjelmointi tuo tietämystä ja tietämys tavalla, mutta heille niin kuin speksiä. Eli on kaksisuuntainen tässäkin suhteessa. Ja nyt on vaan havaittavissa se, että tähän mennessä ketterä kehitys, sieltä on puuttunut tietämys. Sitä ei kunnolla ymmärretty. Mä olen tässä esityksessä tuonut esiin malleja, miten se voitaisiin muuttaa enemmän systeemimuotoa ja parantaa tätä kehitystä. Eli nämä pystyisi keskustelemaan systeemitasolla, systeemikielellä, paremmilla kuvilla. Ja nämä kuvat ovat jo sitten suhteellisen hyvännäköisiä, jos näihin vain oikeita asioita saadaan käsityksiin. Tämä kuva on tavallaan tietyllä tavalla jo tämmöinen futuristinen. Olisiko tämmöisiä esityksiä enempikin, että tässä olisi asiakas, toimittaja, firman omistaja ja sitten ne työntekijät, ne pystyisivät avoimesti näin keskustelemaan keskenään niistä asioista juuri oikealla tavalla samalla sävelillä. Siinä olisikin hyvä ihanne. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tämä oli nyt esitys IT-alasta ketterän kehityksen ongelmista. Ja mä esitin systeemiajattelun metodiikkaa yhtenä tapana parantaa ohjelmistokehitysprosesseja, jotka vielä tänä päivänä on hyvinkin vaatimattomalla tasolla verrattuna siihen, mitä kaikkea tietoa meillä on tietokoneista ja käsitemalleista, että ohjelmistokehittäjät voisivat käyttää työssään omien menetelmiensä parantamisessa samoja asioita, mitä he asiakkaalle tekevät. Että suutarilapsilla olisi myös kengät, etteivät ne jäisi niitä paitsi. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tervetuloa jatkossakin katsomaan näitä informatiivisia sivuja. Moikka!